Otetaan joulun tuloa, kaikki nolla. Vähän aikaa vielä jouluun, kaikki sovin nolla. Pukki on käynnistänyt operaation, jonka tarkoitus saada selville koko populaation. Joulumieli kertoimen tuntut viesti informaation. Joulusensaatio, raha palaa, aiheuttaa inflaation. Kysyntä on kova, mutta mikä saanti on? Joulukiire valtaa koko Suomen valtion. Siis odotuksen lisäksi kaikki alan kiirettä. Täytyy toimia nopeasti ja kestää kiirettä. Normaalisti rauhoittuu, kun joulunvietto aloittelee. Jännitys tiivistyy, kun pukki odottelee. Lasten kasvoilta hymy säteilee, maltti on valttia, älä suotta hätäile. Juuriko ei jaksais enää odotella, kop kop kuka siellä, pukki on ovella. Joulu, joulu. Joulu, joulu. Joulu, joulu. Joulupukki astuu ovesta sisään, lapset epäuskosta siristää silmiään. Pukkilahjat jaettuaan jatkaa päätti, lämpöisen mielen hän jälkeensä jätti. Paine kasvaa entisestään, mitä pukki toi? Joululaulut hiljaa taustalla soi. Rohkeesti vaan mukaan jokaiseen juttuun, turha mykisty nurkkaa ja sinne maan johtuu. Mikä on mielestäs joulussa parasta? Joulukortit vai kunat on aamussa rastaa? Mikä on siisti, jouluherkkuisasta massa vai lahjoi avamassa oman perheen kanssa? Pääasia kuitenkin on joulukieli, hyvä musiikki ja rento joulumieli. Rakastetaan ja läheisiä halataan, siispä hyvää joulua ja haaveisiin me palataan. Joulu, joulu. Joulu, joulu. Joulu, joulu.